Tervetuloa tänne Jyväskylän Karavanmessuille Jyväskaravanin tiloihin. Meidän yrityksellä on 50-vuotis juhlavuosi ja sen kunniaksi järjestettiin Karavanmessut täällä Jyväskylässä ja täällä on 100 ihmistä henkilökuntaa teitä palvelemassa. Matkailu kohtaa täällä asiantuntevan palvelun ja odotetaan viikonlopuksi 3000 asiakasta tänne käymään ja lisäksi meillä on tuolla matkaparkki, minne mahtuu 150 ajoneuvoa. Oikein onnistunut tapahtuma on ollut täällä meillä esillä ollut 150 ajoneuvoa ja tuhansia tarvikkeita ja väkeä ollut mukavasti liikkeellä kevään kynnyksellä. Tää nyt on saatu paljon uusia kasvoista tuntemattomia ja on täällä kyllä näitä 50 vuotta sitten kauppoja tehneitä minunkin kanssa, että on erittäin mukava ja kova punnerus pojilta. Semmoinen 120-130 yksikköä näiden laskujen mukaan ja ne on onnistuneesti parkkeerattu tänne turvaväliä käyttäen. Täällä talon puolesta toimii hyvin saunat ja suihkut. Ne on kaikki ollut kovassa käytössä. Täällä ollut maailman uutuuskin ensi kertaa esillä ja kiinnostanut ihmisiä. Vähän erilaista uutta autoa tarjolla. Hienoa, kun Jyväskaravani on järjestänyt messut ja ihmisiä on ollut mahtavasti paikalla ja ilo on olla mukana. Meillähän on ollut tarjolla täällä ihan musta kahvi, maitokahvi, erikoiskahvit löytyy. Miksi kannattaa liittyä Karavanamiksi, mitä kaikkea etuja saapi? Ollaan nautittu näistä autoista, tutkittu uusia, mietitty mitä on muuttunut ja mitä on tullut uutta. Kiitos kaikille Karavanmessujen kävijöille täällä Jyväskylässä ja tervetuloa tutustumaan meidän Jyväskaravanin tuotteisiin ja palveluihin täällä Jyväskylässä ympäri vuoden.